tänään vastaanotolla potka käy kuumana. Ellei sitten mennyt tuonne päin. Simpura. Tervehdys ja tervetuloa Vilin vastaanotolle. Tänään jatketaan itämaisella lääketieteellä, kapitalistisella tiedekunnan lääketieteellä. Ja ajattelin, että tänään voitaisiin kokeilla D3485D5T. Sorry. Aikaisemmin ollaan tehty T3-alusta aikaisemminkin video. Taisi olla silloin 5 jotain. Tarkistetaan. 5.7 tehtiin, joo. Niin nyt tehtäisiin sitten 8.5 versio. Otin nyt tämän T5T, koska näillä kahdella on ihan samat armorit ja muuten niinku toimintatapamalliltaan melko sama. Tää on tää 5.7 Battle Rationilla, niin tää on 32.2 tonnia painaa, 500 hevosvoimaa, ja tässä on 456 hevosvoimaa ja 30.9 tonnia paina. Elikkä aika lailla prikulleen samanlaiset vehkeet. Armori on ihan perus. Teen 3/4 armoria, mutta tää niin sanotusti tankin yläosa, niin tämähän on tunnetusti, niin vähän antaa kulmaa, niin eihän tuossa kyseisessä battle ratingissä, niin sillä pärjää kohtuu hyvin, pitäisi pärjätä. Tietenkin edelleenkään ei voi näyttää selkäänsä kellekään, koska siinä käy kalpate. Ja eihän tämä nyt voittamaton ole. Täytyy nyt muistaa se. Eli ei täälläkään nyt mihinkään kuuhun päästä. Mutta tämä on niin kuin muuten pitäisi olla hyvä. Backupiksi mä otin nyt sen, mistä ollaan tehty jo video. Mutta tällä olisi tarkoitus nyt sitten saada tuhoa aikaan. Katsotaan, tai tässä tapauksessa parannusta aikaa, eli parannetaan potilaita. Katsotaan, miten meillä menee. Ardennes. No niin. Saatais pisteet tosta aalta ja ehkä sitten sieltä. Muistaakseni tässä oli vähän parempi toi latausnopeus kuin IS-2, että on siinä ainakin puolet nopeampi. Mikäs se jo ammuskelee? Mikäs siellä seellä jo on väkeä? Siellä tulee niitä M18 siellä todennäköisesti ihan älyttömän kovaa vauhtia, niin ei mikään ihme, että ne siellä seellä jo on.
mies nyt eteenpäin, niin sieltä ne tulee kohta. Ja se taas vähän kulmaa. Aha. Takaako tulee? No ei, piru vie. Hittiä tulee ainakin, kun välin epäsuoraan tonne. Toinen hitti tuli. Tappas nyt jonkun. Lisää hittiä tuli. Assisti tuli. Täällä on joku jossain joku vihollinen. Mahdollisesti. Kierretään tota kautta. Siitä sai, kun tuut tänne törkkiin, tohtori, ja tikuillas. Ei ruveta tommosta touhua yhtään. Hyvä yritys, vaikka yritit auttaa, mutta ei se nyt auttanut. Taas, jos me saatais yllätettyä toi, kuka meitä ampu, komettihan se siinä, ampuu meitä takaraivoon ja ei se sitten enää ampu. Siinä oli tommonen musta luomi niskassa, niin piti vähän painella siitä. Mitähän se nyt ampuu? Tähän se ampuu tuota lentokonetta. Onhan tää nyt muutakin tekemistä kuin lentokoneita ammuskella. Nyt on kyllä taas niin jännä, että tohtorilla ei meinaa niinku, ei pysty puhuu.
Siinä meni tommonen vehje. Miten mä siihen nyt en osunut? Kyllähän, ai se kuoli jo. Mä ajattelinkin, että kyllähän mä nyt siihen osuin, mutta senhän mä kuoli. Jo tosta ton aikaisemman ammunnasta. Vähän pelkkää murhaa, ja täällä on 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9 vaunua täällä spaalla. Ei tonne nyt ainakaan kannata kenenkään tulla uudelleen. Kolme crown targettia tuli kuitenkin, mutta ei sillä juhlia ruveta. Advanced to the Rhine. Mites se nyt taas tuntuu, että täällä ollaan taas koko ajan? No. Tää on nyt kiirehtiä. Hitti tuli, mutta ei sen enempää. Mihkä se meni? Kyllä se tossa vielä on. Ellei sitten mennyt tuonne päin. Simpura. Uusi yritys. Aata otetaan. Pistettiin vähän sinne keskitystä epäsuoraan. P-tä otetaan. Mennään suojeleen P-tä. Ei tässä nyt muutakaan tekemistä.
Wow. Huh. Jack Pantheri. Huhhuh. Ja aika kova saalis. T3-osalta. Mennään sitten tuon joukkuetoverin perään. On siellä nyt vielä vihollisia. Ei me olla ainoat. Panzer nelonen. Onko se vielä elossa? Niin, nyt on C-vuoro ja sitten lähdetään kohti A-ta, kun tää on otettu. Ei me jäädä tohon spawnille ihmettelee, lähdetään ottaen sua välikössä on kuitenkin väkeä. Saikohan se sai. Se sai sen. Älä sinne turhaa. Täällä on muitakin. Kuinka paljon näitä vielä. B-tä otetaan. Siinä meni toi saksalaisten ilmatorjunta. Kuolikohan se jo? Kuoli. C-täkin otetaan. Assistanttia tuli. Assistia tuli, siis tarkoitin.
Ostwindi. Jaalla olisi lisää. Pistetään alle tota epäsuoraa. Panzer 4J. Kuolen nyt. Se oli vähän niin kuin mun, mutta ei se nyt haittaa. Se oli vähän niin kuin mun, mutta ei silti en kerennyt. Se vaan, jos mä olisin saanut sen, niin tota, se olisi ollut S, se olisi ollut viides. Mutta en saanut. Oho, mähän on itten spawnilla, sori. Ei ollut tarkoitus. Täytyy vielä tarkastaa. Mä en tainnut sillä ekalla ennen kuin mä kuolin, niin mä en tainnut saada mitään. Aikamoinen vehje. Hieno, hieno on tota on... Hieno on tota T3485. Tarkistetaan vielä täältä, että varmennetaan ennen kuin mennään puhumaan mitään. Omisuin peskuadia, rank doesn't matter, avangeria, double strikea, etc. etc. Oltiin kakkosia, aika jees. Kerran kuoltiin, 4 kertaa otettiin Jouni, 3 assistanttia. Battle log. Really destroyed. 1, 2, 3, 4, 5. Yeah! Eli se oli heti tota, sen jälkeen kun me tapettiin ekan kerran, niin sen jälkeen se uudella vaunulla ja 5 tappoa. Yes, hieno homma. Hei. Oho, me saatiin T4-nelonenkin vielä loppuun. Ei mennyt sitä, me otetaan se ensi kerralla sitten katteltavaksi. Pistetään tuosta tota... Ahaa, IS-3.
researchiin, niin päästään sitäkin joku päivä duunaa. Hei, nythän oli aivan mahtava päivä, mikä sitä hienompaa. T3485, D5T. Mä tykkään näistä T3-osista kaikista. Nää on mukavia liikkuu ja just se menee eteen ja taaksepäin ja kääntyy ja tykki on juuri mahtava. Täytyy näillä silti varovainen olla. Mutta tota, laitetaan se vielä, joo, katos. Tehdään vielä tämmönen, kuulkaas tänne. Noin. Nyt virallisesti ollaan saatu rautaristi. Laitetaan se tohon noin. Luukun päälle. Mihinkäs me laitetaan se? Laitetaan tohon noin johonkin. Se on tossa nätti. Noin. Nyt silloin ainakin saatu todistetusti ässä. Mä näillä varmaan ässiä on aikaisemminkin vedellä, mutta mä en ole niitä kauheasti pistänyt ylös enkä laskenut, mutta pistellään nyt tosta jatkossa aina, jos tulee ässä, niin tota, rautaristiä katolle, niin tietää siitä. He, aivan mahtava päivä oli. Kiitos teille ja toivottavasti tykkäsitte ja toivottavasti pian taas palataan ja nähdään. Kiitos teille kaikille ja nähdään pian taas. Se on moi!